Hyvää huomenta, oppilaat! Niin kuin varmaan moni teistä on huomannut, meillä on täällä uusi oppilas Krista. Mites Krista, sulla on mennyt nämä ensimmäiset päivät täällä? Ihan käleesti, on just muuttanut Tampereelta Hesaan ja sillain. Selvästi Landelta. Älä. Itse asiassa en, koska mä oon isommasta kaupungista kuin mikä tää on. Selvästi Landelta. Rosa, alkaa mennä päivän aiheeseen. Nykyinen Sir Isaac Newton kuvittelee, että kaasut koostuvat paikallaan olevista hiukkasista ja että niiden paine johtuu hiukkasten. Miten meni eka koulupäivä? Ihan jees, hyvä. Kyllä. En mä, ei enää. Liipuurpo. Hei, onks se kunnossa? Joo, oon mä. Sori. Hei, eikö sun nimi on muuten Krista? Joo, oon. Kuin niin. Mä oon vähän kuullut juttua sun luokkalaisilta susta. Mitä ne sitten sano? No ei mitään erityistä. Mä oon muuten Saku. Kiva tavata. Minne sä muuten olit menossa? Seuraavalle tunnille vaan, mutta mä en itse asiassa tiedä missä se on. No mut hei, mä voin saattaa sut sinne. Mikä tunti sulla on? Kotsa. Mikä? Köksä. Sori, on vaan tää mun murre niin tiukassa. Moi Saku, miten menee? Ihan hyvinhän mulla tässä. Mun pitää vaan palauttaa tää eksynyt oppilas oikeaan osoitteen. Ai kun sä oot kiltti, mut haluaisit jäädä hengaan meidän kanssa? No ois tosi mukavaa jäädä, mut mulla alkaa oppilaskunnan kokous tuolla noin. Osaathan sen nyt? Juu, osaan mä. Okei, törmäillään. Moikka! Kuinka sä kehtaat? Et sä voi... Tuu taas, ota tunti. Ootko sä ihastunut Sakuun? Sulla ei ole minkäännäköisiä mahiksia. Sä oot itse ihastunut siihen. Häivys, sua ei kaivata täällä. Et sä edes erota yöpumua liikkavaatteista. Saat tuksua. Antakaa mun olla! Hei, Sori. ei se mitään. Hei, miksi sä muuten itket?
Kaikki koulussa vihaa mua enkä mä enää kestä. En mä sua vihaa. Mitä mä oon susta koulussa huomannut, niin sä vaikutat ihan mukavalta. Ihan tosi. Ihan tosi. Sä oot just hyvä tolla. Tuus nyt, mä tarjon sulle piristyskahvia.